Voita Golden Bites, Las Vegas, Carl Johnson, Yhdysvaltain kansallishymninä kaikki alkaa olla valmiista tämän päiväiseen näytelmään. Tänään valkoisen numero 19 täytyy saada peli kontrolliin. Näin lähtee homma liikkeelle ja se on Mark Stahl, joka laittaa ensimmäisen kiekon. Vegas päätyy. Taidokkaasti venyttää tuota avausta, näin tulee Aikel keskeltä, siitä lainalle Pietrangelo. Alex Pietrangelo kääntää kiekkopomppin maaliin, joten Aikel on kulmassa vastaanottamassa, viivassa on tila, sieltä laukaus. Pysähtyy massaan maalin edustalla, Aikel poikittain, Pietrangelo. Laukaus ohi, Aikel kääntää vielä keskelle, forcingin jalkoja ja sitten toiseen suuntaan. Verheggi karkaa nappia, joka on Verheggi, ei onnistu. Aiden Hill pysäyttää tämän läpiajon. Missä on puolustusvarmuus Vegasilta? Loistaa poissaolollaan ja Voreikille tulee paikka, mutta Aiden Hill nykäisee pidemmän korren. Barbashev taklaa Joshua Huuran nurin, siitä Barbashev ottaa Lambergin taklausta vastaan, edelleenkin Barbashev. Kaatuu lopulta kiekon käsittelyssä ja sitten ottaa typerän 2-minuuttisen Ryan Lomberg. Ja Ivan Barbashev vastataklauksella Ratko Kudas solmuun. Ja sitten tulee Antoni Duclair nyrkit edellä ja tunteet kuumenevat. Kudas, lähteekö suoraan pukuhuoneen puolelle? Lähtee. Ja Vegas pääsee ylivoimalle. Tämä on kovuutta, mitä Florida ei tarvitse. Stevens voittaa aloituksen, Theodore, yksi maali ykköspelissä, kiekko lainalle Aikel. Marko paineista Aikel, hienosti Marko pelaa tuo tilanteen, mutta jatko sitten ei enää tuota tulosta, näin Vegas pysyy kiekossa. Carlson, Marchisio yrittää uittaa itse, vaan se on Stone, joka yrittää uittaa. Bobrovski kestää nämä lähentelyt. Stevens vaihtaa puolen, Marchisio laukoo kiekon sisään! Jonathan Marchisio siirtää kotijoukkueen. Finaalipelissä maali tilille. Barkov, mutta kuka muukaan kuin Jack Aikel mailoineen välissä katkaisemassa. Marchisio tunnistaa tilanteen ja ottaa sitten vähän iskuja vastaan joka suunnasta. Duclair ja siitä 2 minuuttia Floridalle väkivaltaisuudesta. Jonathan Marchisiolia telotaan ja Florida Panthers jälleen menee yli. Aivan typeriä 2 minuuttisia tällaisessa hetkessä ottaa Panthers joukkue. Barkov. Kachak maalin kulmalle poikittaa, siitä jatkopeli. Reinhard ei saa. Montour viivaan. Brandon Montour, Barkov. Montour laukaus tulee, Aiden Hill iso torjunta. Matthew Kachak on panttuolla maalilla ja sitä ottaa Aiden Hillin kanssa yhteen. Siitä polkaisee liikkeelle numero 9, Aikel tekee tilan Barbashev. Hakee syöttöä vielä paikasta, mistä voisi ladata. Sitten Barbashev paikkaan, hän syöttää Martinez kauhoa kiekkoa, mutta pistää sen etu yläseen. Golden Knights 2-0 edelle. Alec Martinez maalin tekijänä. Kokenut puolustaja saa syötön Ivan Barbashevilta ja hän pistää tämän kiekon sisään. Tämän pudotuspelin kevään ensimmäinen maali. Nyt Vegas paidassa tämä limppu kilpipuolelta sisään. Jonathan Marchisio ja Alec Martinez tekevät maali mieheen ja kotijoukkue johtaa ensimmäisen pelatun erän jälkeen tätä peliä numeroin 2-0. Nyt täytyy Floridalla löytyä tämän kevään paras erä tähän väliin, jotta ovat pelissä mukana. Carrier, Roy, Carrier. Vegas nelonen tulee, Nick Roy kiekkoon. Pysyy hyvillä maltilla, tulee maalin edustalle ja pistää 3-0! Nick Roy tekee 3-0 paikasta, joka ei edes ole paikka. Katsotaanpa nyt vielä kertaalleen. Carrier tuo kiekko, hän pudottaa, Roy menee kulmaan. Ei mene Fitzgerald. Ei mene Verheggi ja etukulmasta menee aivan liian helposti nyt Bobrovskille tämä laukaus. Tolpan kautta Roy laittaa kiekon pömpeliin, mutta huonosti puolustaa myös Florida.
Montour. Laukaus lähtee liikkeelle, nyt on paikka, mutta Bennett laukoo rystyllä ohi. Edelleenkin Edin, he hakee tasapainoaan. Montour. Bennett. Brett Howden. Hyvä syöttö Stevensonille. Stone hakee uuden mailan ja tulee hyökkäykseen mukaan. Stone syöttää. Sitten on 4-0 taululla Brett Howden! Oi mikä hyökkäys Vegasilta! Ensin Aiden Hill tekee torjunnat ja kun Mark Stone hakee uuden mailan katkeneen tilalle. Hän järjestelee hyökkäyksen, jossa Brett Howden ujuttaa kiekon tyhjään reppuun. Taitaa tulla Alex Lyon maaliin nyt seuraavaksi. Ja maalivahti vaihtuu, kyllä vain. Pesee yläriman varmuuden vuoksi ja taikauskoa mukana. Lundell, Duclair, Forsling, Ekblad. Nyt on Barkovin paikka, ei mene vieläkään. Barkov vastaa Barbashev, Eichel. Oi kun ajaa miinaa ja se on Matthew Tkachuk, joka rullaa Jack Eichelin pystyyn ja sitten on nyrkkikylliäiset käynnissä. Eichel menee suoraan pukuhuoneeseen. Tämä voi muuttaa suuntaa, tämä taklaus tässä sarjassa. Matthew Tkachuk sen ajaa. Jack Eichel menettää tasapainon juuri ennen kuin tuo taklaus osuu. Mutta nähdäkseni se osuu olkapäähän ja kypärä lähtee päästä erikoisella tavalla. Todella kova. Brutaali taklaus. Eli sekä Matthew Tkachuk että Ivan Barbashev saavat 2-10 minuuttia edeltävästä. Ja se tarkoittaa sitä, että kolmannen puoleen välillä Tkachuk on huirilla, mutta hän on vielä pelissä mukana. 40 minuuttia on täynnä. Kaksi erää, 2-0 lukemin molemmat erät kotijoukkueelle ja pelinumeroissa 4-0. Fitzgerald avaa, Barkov työkkää lavan väliin ja kiekko on Aiden Hillillä. Martinez päin Duclair ja Duclair yrittää, Lundell yrittää ja kiekko menee sisään! Sekuntia on peli vanhentunut. Panthers saa tärkeän onnistumisen. Duclair ryöstää kiekon. Se pomppii Lundellille ja taitaa mennä Martinezin kautta sisään. Anton Lundell avausmaali miehelle Stanley Cupissa. Eli Jack Eichel on pelikunnossa. Stone. Eichel kiekkoon. Jack Eichel on kunnossa. Se on hyvä asia. Eichel, loistava syöttö, Marchisio, 5-1! Jonathan Marchisio ottaa takaisin 4 maalin eron. Puolustusvalmius pettää. Jonathan Marchisio ui jälleen tuonne syvyyteen vailla varmistuksia. Aaron Ekblad, mitä sinä teet siellä seinällä? Kaverille maksetaan 8 miljoonaa kaudessa ja hän puolustaa kuin pullaposkihanhi. Aivan käsittämätöntä tekemistä Aaron Ekbladilta. Pietrangelo, Bennett. Ja Mahura pizzaa sisään, ei jää kiekko, ei mies, Viljelmo Kanso läpi ajossa. Siitä syöttö ja vii 6-1. Katsokaa mitä Josh Mahura tekee hyökkäys siniviivassa. Josh Mahura pintsaa viivasta, menee sekä kiekko että mies ja siitä sitten kas tässä. Sinne hän menee ja sinne hän jää. Reinhard jää vajaaksi paineesta, Montour loistava peli William Carlsonilta. Hän imee 2 pelaajaa, myy laukausta ja pelaakin Amadi ole tyhjän repun ja tämän sivaltaa. Ilkeä sanoa, mutta Florida Panthers joutuu naurunalaiseksi tänään. Mahura. Bennett. Sitten kavennusosuma 6-2. Matthew Tkachuk on kentällä ja hän tekee maalin 6-2. Sam Bennettin laukaus ja Tkachuk laittaa paluukiekon sisään. Eli hän ilmoittautuu mukaan peliin.
Aiden Hilliltä tulee huono rebound-kiekko. Aivan tuollaisia rebaudeja ei kannattaisi päästellä, kun niin paljon on kehuttu maalivahtiakin. Mätikä Jackin maali kuulutetaan. Hetkinen, Matthew Tkachuk saa 10 minuutin käytösrangaistuksen jälleen vai? Niinkö täällä kuulutettiin? Eli Tkachuk sai 2+10 siitä taklaustilanteesta ja tappelusta. Hän tuli takaisin kentälle, teki yhden maalin ja seuraavasta vaihdosta otti jälleen 10 minuutin käytösrangaistuksen. Aika puolimielenkiintoinen statsi tänään Matthew Tkachukilla. Carrier. Mario, hienosti tehdään 7-2 paikka ja Brad Howden sen niittaa. 7-2. Will Carrier kiekko laidasta sisään. Imee sinne Stahlin, Mario pudottaa, Colin White tekee aivan No joo. Mutta ei Florida kyllä osaa puolustaa tippaakaan. Ja näin on 60 minuuttia sitten täynnä. 7-2. Ei tässä paljon sanomisia jää. Tuomarit hoitivat tänään hommansa. Vegas Golden hoiti tänään hommansa. Florida Panthers ei tänään hoitanut hommiansa. Niin se vain on.